Toinen maailmansota käynnistyi 1. syyskuuta 1939, kun Saksa hyökkäsi Puolaan. Noin viikkoa aiemmin saksalaiset ja venäläiset olivat jakaneet niin sanotussa Molotov-Ribbentrop-sopimuksessa itäisen Euroopan maat keskenään. Molotov-Ribbentrop-sopimuksen täytäntöönpano alkoi hyökkäyksellä Puolaa vastaan, johon hiukan yli 2 viikkoa myöhemmin myös Neuvostoliitto liittyi. Tässä esityksessä käyn läpi Suomen lehdistössä nähtyjä reaktioita siitä, että kuinka tämä Neuvostoliiton hyökkäys oikein nähtiin ja toisaalta kuinka lehdistössä kommentoitiin sotatapahtumia. Käyn läpi myöskin erilaisia lehtiä, joilla on erilaiset poliittiset taustat ja analysoin sitä, että millä tavalla oikein nämä taustat näkyvät siinä, että mitä mieltä hyökkäyksestä oltiin. Ja toisaalta hiukan sitä, että itse asiassa tietyltä osin voisi sanoa ainakin 2020-luvun suomalaisten yleisten käsitysten kannalta, että tietyt kannanotot ovat ehkä jopa hiukan yllättäviäkin. Aloitetaanpas entisen kotikaupunkini Turun Sanomalehdestä, Turun Sanomista. Kyseessä on yksi Suomen vanhoista sanomalehdistä ja itse asiassa sen historia ulottuu meidän itsenäisyytemme taakse aina vuoteen 1904. Tämän päivän Turun Sanomat on puoluepoliittisesti sitoutumaton lehti, mutta syyskuussa 1939 näin ei ollut. Se oli kansallisen edistyspuolueen äänenkannattaja, mikä asemoi sen tukevasti tuonne liberaalin oikeiston puolelle, ja kansallinen edistyspuolue olikin puolue, joka olemassaolonsa aikana tyypillisesti oli hallituspuolue ja jo pienestä koostaan huolimatta jopa myöskin pääministeripuolue. Se asemoitui myöskin suomalaisessa oikeistossa tänne sakkiin, jotka kannattivat nimenomaan maltillista tasavaltalaisuutta ja laillisuutta, mikä asemoi sitten sen esimerkiksi Lapuan liikettä vastaan. Kyseessä oli siis hyvin perinteisessä mielessä tällainen oikeistolainen liberaali lehti. Neuvostojoukot olivat hyökänneet Puolaan 17. syyskuuta ja samana päivänä sitten Neuvostoliiton ulkoasiainkomissaari Vjatseslav Molotov oli pitänyt puheen radiossa, joka oli lähetetty koko Neuvostoliiton alueelle, jossa tämä oli avannut Neuvostoliiton käsityksiä siitä, mitä oli oikein tapahtunut ja tapahtumassa ja miksi. Turun Sanomat kuitenkin puhuu, että venäläiset sotajoukot hyökänneet Puolaan. Eivät nämä Neuvostoliiton vakuuttelut siitä, että kyseessä on ukrainalaisten ja valkovenäläisten suojelu ja itse asiassa järjestyksen palauttaminen ja ylläpito, eivät ne vakuuttaneet, vaan sotatoimia kutsuttiin sotatoimiksi. Mutta hyvien journalististen kriteerien mukaisesti Turun Sanomat itse asiassa julkaisee nämä Neuvostoliiton näkemykset. Vastuu on lukijalla mielipiteen muodostuksesta. Turun Sanomat kirjoittaa siitä, kuinka kyse Neuvostoliiton näkemyksestä on siitä, että Puolan valtio on itse asiassa lakannut olemasta, että Puola on valtiona romahtanut ja Neuvostoliiton ja Puolan tekemät sopimukset eivät ole voimassa. Neuvostoliitollahan oli Puolan kanssa tehty hyökkäämättömyyssopimus, mikä tietysti piti jollakin tavalla marinoida kuolleeksi kirjaimeksi, jotta tämmöinen sotilasoperaatio voitaisiin oikeuttaa. Ja niinpä Turun Sanomat julkaiseekin tämän nootistatietoa, mikä on annettu Puolan Moskovan suurlähettiläälle, ja myöskin näitä venäläisiä näkemyksiä siitä, että miksi tämä operaatio on käynnistetty. Huomioarvoissa on myöskin se, että tämä Neuvostoliiton ja Saksan yhteistyö, siitäkin kirjoitetaan sillä tavalla, että mikä on niin kuin ilmeistä, että tällaista koordinointia täytyy olla tapahtuneen. Neuvostoliiton hyökätessä Puolaan, niin seuraavan vuorokauden aikanahan tapahtuu hyvin paljon asioita. 17.–18. päivä Puolan hallitus pakenee Romaniaan.
Turun Sanomat kertoo siitä, että neuvostojoukkojen marssi Puolaan ei aiheuta Romanian taholta mitään toimenpiteitä. Mihin tällä osalta viitataan on se, että Puolalla ja Romanialla oli itse asiassa puolustusliitto, mutta puolalaiset eivät aktivoineet sitä, mikä siinä ajatuksena oli, niin ensin vaiheessa sotaa taustalla oli se, että Puolahan ei kyennyt Itämeren alueella tosiasiallisesti haastamaan saksalaisia, he tiesivät sen, mutta kun heillä oli maayhteys Romaniaan, Romanian kautta pääsy Mustanmeren rannikolle, niin Puolan puolustussuunnitelmissa tämä Romanian rooli oli olla nimenomaan tämmöinen hengitysreikä ulkomaailmaan ja mahdollistaa sitten ne yhteydet, joiden kautta olisi saatu sitten apua Ranskalta ja Isolta Britannialta. Mutta kuten tiedämme, niin Puolan puolustus ei nyt romahtanut, mutta ei kyennyt saksalaisia pysäyttämään. Suuresta pulinasta huolimatta Saarinmaan offensiivi, jonka Ranska käynnisti, niin oli hyvin rajoitettu ja hillitty, eikä se sitonut saksalaisilta merkittäviä voimia, ja niinpä puolalaiset joutuivat perääntymään. Ja Neuvostoliiton liittyessä sitten sotaan, niin tämä Romanian vastainen raja, sen tärkein merkitys oli se, että se mahdollisti jollakin tavalla vielä tämän pakoreitin ja joukkojen vetäytymisen sitten Puolan alueelta siltä osin kuin se oli mahdollista. Mutta tuossa vaiheessa 17.–18. päivä syyskuuta Varsova oli jo saarrettuna. Puolalaiset taistelivat siellä urheasti ja siellä neuvoteltiin siitä, että voisiko siviilit vetää sieltä pois. Mutta tilanne vaikutti jo toivottomalle ja sitten Neuvostoliitto iskee vielä kimppuun. Vaihdetaanpa seuraavaksi sitten väripunaiseen ja tarkastellaan Suomen sosiaalidemokraattilehteä. Huomioarvoissahan on se, että vähän yli 20 vuotta aikaisemmin Suomen sosiaalidemokraattien valtavirta oli ollut punakaartien joukossa ja tukenut punakapinallisia. Mitä Suomen sosiaalidemokraattilehti oikein tällaisessa tilanteessa sitten kirjoittaa, kun puna-armeija vyöryy ne Puolan puolelle? No tilannehan oli sellainen, että kaikenlaista oli ehtinyt sattua ja tapahtua. Suomen sosiaalidemokraattilehti on siinä mielessä mielenkiintoinen tapaus, että sekin on myöskin Suomea vanhempi. Se on perustettu jo vuonna 1899 ja siten se on itse asiassa varhaisempi kuin itse Suomen sosiaalidemokraattinen puolue. Ja tämä työmieslehti sitten Suomen sisällissodan aikaan jatkoi ilmestymistään ja se oli nimenomaan Suomen punaisen johdon lehti. Sen toimittajina oli sellaisia myöhemminkin kunnostautuneita sankareita kuin Yrjö Sirola, Eero Haapalainen, Otto Ville Kuusinen, joka sitten palveli Stalinia. No, tämä porukka pakenee sitten itään siinä vaiheessa, kun sota on hävitty hiukan ennen Helsingin valtausta. No, Suomen sosiaalidemokraattien toimintahan ei sisällissotaan sinänsä katkea, vaan sodan päätyttyä aika pian sitä aletaan uudelleen elvyttämään, sillä sosiaalidemokraattien sisällähän oli ollut merkittävä oppositio, joka oli aktiivisesti vastustanut sotaan tarttumista, ja toisaalta sitten merkittäviä määriä porukkaa, jotka eivät olleet sitten siihen lähteneet, jos nyt eivät olleet julkisesti poikkiteloin astuneet. No alkuvaikeuksia oli, koska tällainen sodan häviävän osapuolen lehden uudelleen julkaisu nyt kuulostaa jo vähän ikävälle ajatukselle voittajien näkökulmasta, mutta Suomen sosiaalidemokraatti nimellä lehti kuitenkin sitten loppujen lopuksi saatiin käyntiin, kun loppuvuonna 1918 päätoimittajaksi tuli Hannes Ryömä. Hannes Ryömä oli pitkäaikainen päätoimittaja ja lehti sai nimen Suomen sosiaalidemokraatti tässä uudessa vaiheessa ja hän oli äärivasemmiston, bolsevismin ja kommunistien vastustaja. Ryömä oli jo ennen sotaa vastustanut julkisesti aseellista vastakkainasettelua, syytti sekä äärivasemmistoa että porvaristoa ongelmien pahentamisesta. Kun sota sitten käynnistyi, hän edelleen oli jatkanut sodan vastustamista, ei ollut osallistunut punakaartien rinnalle toimintaan. Lääkärinä hoiti haavoittuneita ja apua tarvinneita aivan normaalisti, mutta ei auttanut sotatoimissa. Ja kun punaisten sitten
tilanne oli käymässä toivottomaksi, niin Ryömä oli yksi näistä sotavastustaneista sosiaalidemokraateista, jotka sitten vetosivat näihin punakaarteihin taas julkisesti, että laskekaa nyt hyvänen aika asenne, että ei Helsingistä tule taistelutannerta, että nyt on aika löytää se järki. Niin tällainen päätoimittaja, joka oli ennen sotaa systemaattisesti vastustanut väkivaltaa ja vallankumousta myös julkisesti, ja sitten sodan aikanakin puhunut rauhan ja sovittelun puolesta, niin tällainen tapaus sitten kyllä kelpasi pääjohtajaksi, lehti sai toimintansa aloittaa, ja hän edusti sitten tätä, mitä sitten on kutsuttu tämmöiseksi tannerilaiseksi, oikeistolaiseksi sosiaalidemokratiaksi, jossa vakiintui se, että nimenomaan parlamentaarinen demokratia ja tasavaltalainen hallinto on se Suomen systeemi, ja vastustetaan niin bolsevikkien kuin kommunistienkin toimintaa, sikäli mikäli ne ovat demokratian vastaisia, siinä missä vastustetaan sitten myöskin äärioikeistoa. Tällainen oli siis Suomen sosiaalidemokraatti-lehti, joka sitten myöhemmin 1988 vaihtoi sitten nimensä Demariksi, 2001 uutispäivä Demariksi ja nykyään sitten nimellä Demokraatti edelleenkin ilmestyy yli 120 vuotta perustamisen jälkeen. Mutta mitäs tämä sosiaalidemokraattien päääänen kannattaja sitten oikein kirjoittikaan? Perussananvalinta on hiukan erilainen. Neuvostoarmeija on marssinut Puolaan. No, tämä nyt ei varsinaisesti kuulosta aivan yhtä jyrkälle sodan ilmoittamiselle kuin mitä aiemmassa esimerkissä, mutta itse asiassa Suomen sosiaalidemokraattilehti käsitteli sotatapahtumia ja sen kontekstia hyvinkin laajasti. Ja siinäkin esiteltiin tätä perustelua, minkä Neuvostoliitto oli tuonut tälle hyökkäykselleen, mutta myöskin korostettiin sitä, että Neuvostoliitto tunnustaa edelleenkin tämän puolueettomuuden Suomen osalta. Tämä Puna-armeijan liittyminen sotaahan, tämähän oli sellainen, että Suomen näkökulmastahan tilanne muuttui kahta lailla tukalammaksi, koska jo aikaisemmin oltiin aavisteltu, että ei tämä Saksan ja Neuvostoliiton yhtäkkinen välien lämpeneminen hyvää merkitse, niin tämä tapahtumahan sitten kyllä nimenomaan korosti sitä, että jotain ikävää on selvästikin sovittu. Mutta Neuvostoliitto tyynnytteli sitten näitä pohjoisempia maita, ja Suomen osalta todettiin, että kyllä Suomi on puolueeton Neuvostoliiton näkökulmasta edelleenkin. Mutta huomioarvoissa on se, että tässä samassa vaiheessahan syyskuun puolenvälin jälkeen Viron puolueettomuus kyseenalaistetaan tämän sukellusvene Ortselin tapauksen takia, josta kanavaltani löytyy video, jossa tosiaan puolalainen sukellusvene tuli Tallinnaan turvaan. Vaikka Molotov-Ribbentrop-sopimuksen julkitulo oli herättänyt pahoja aavistuksia ja hyvin perustein uskottiin, että Neuvostoliitto ja Saksa ovat kyllä järjestelleet välijääviä alueiden asioita mieleisekseen, niin kysymys kuitenkin siinä vaiheessa, kun Puna-armeija hyökkäsi Puolaa, oli se, että miksi tarkalleen ottaen Neuvostoliitto näin teki. Virallisia propagandistisia syitä ei tietystikään kukaan täysjärkinen turhan vakavissaan ottanut, ja niinpä voisi sanoa, että tietyllä tavalla oli suuri kysymys, että miksi Neuvostoliitto tällä tavalla toimii, miksi se oli tehnyt tämän Molotov-Ribbentrop-sopimuksen, miksi se hyökkäsi Puolaan. Ja niinpä Sosiaalidemokraatti-lehdessä sitten julkaistaan näitä läntisempiä käsityksiä Rapakon takaa Lontoosta, että mitä siellä arveltiin. Ja siellä esitettiin sellaisia ajatuksia siitä, että Neuvostoliitolla olisi tällaiset, voisi sanoa, että inhorealistisetkin käsitykset siitä, että on parempi edetä sinne Puolan puolelle ja ottaa vähän puskuria haltuun kuin sitten odottaa, että Saksa jyrää Puolan itärajalle saakka ja sitten se jyrää pysähtyisi. Tällaisia ajatuksia esitettiin. Olennaistahan myös on se, että Brittein saarillahan käytiin sitten myöskin debaattia, että miten tähän tilanteeseen pitäisi oikeastaan reagoida, koska vaikka Ranska ja Britannia olivat Puolalle antaneet turvatakuut, niin Britanniassa oli oppositiopurinaa siitä, että onko Puola nyt sen arvoinen, että brittiläisiä nuorukaisia pitäisi lähettää taas Euroopan mantereelle kuolemaan juoksuhaudoissa. Useimmat muistavat, että Saksa aloitti toisen maailmansodan hyökätessään Puolaan 1. syyskuuta. Hiukan paremmin historiaa tuntevat tietävät sen, että
Myös Neuvostoliitto hyökkäsi ja kyseessä oli Saksan kanssa hyvässä ymmärryksessä toteutettu operaatio ja Puolan jako, mutta vielä harvemmat muistavat sen, että Puola oli haaska, jonka kimpussa oli muitakin. Myös Slovakia oli liittynyt sotatoimiin omalta osaltansa, ja kun Puolaa jaettiin, niin myöskin naapurivaltio Liettualla oli sanansa siihen sanottavana. Ja tätä kontekstia sitten myöskin Suomen sosiaalidemokraatti avasi, mutta ennen kuin kommentoin tätä tarkemmin, on syytä muistella hiukan vanhoja. Mikä tämä Vilnan kysymys oikein oli? Nimittäin Puolalla ja Liettualla on kauniisti sanottuna monimuotoinen ja rikas yhteinen historia. Teen nyt sille aika paljon vääryyttä ja vedän mutkia suoraksi, mutta tosiaan tämä voi katsoa tietyllä tavalla alkaneen siitä, kun keskiajalla Liettuan viimeinen pakanallinen kuningas otti kristinuskon ja sai sitten puolisokseen puolalaisen prinsessan. Sopivasti sitten sattui, että prinsessan kaikki puolalaiset veljet kuolivat vielä vanhan kuninkaan ollessa hengissä, ja kun vanhakin kuningas sitten kuoli, niin syntyi valtakunta, joka koostui Puolasta ja Liettuasta, ja jonka hallitsija oli liettualainen kuningas, puolisonaan puolalainen kuningatar. Tämä valtakuntahan oli keskiajan lopulla ja ihan uuden ajan alussa hyvin merkittävä voimatekijä eurooppalaisessa politiikassa, ja laajimmillaan hetkellisesti ulottui Itämereltä Mustalle merelle. No, siitä siirrytään kohti tätä päivää. Puolan historiahan on Puolan jakojen historiaa myöskin. Aika harvaa valtakuntaa, joka on ollut pitkään olemassa, on niin monta kertaa naapureiden kesken jaettu kuin Puolaa. Mutta siitä kun sitten siirrytään ensimmäisen maailmansodan jälkeiseen todellisuuteen, jossa Venäjän keisarikunta hajoaa ja näitä Itä-Euroopan rajoja monilta osinhan piirretään miekan voimalla. Tuossa aikaisemmin tuli todettua se, että Puola puolusti itsenäisyyttään tai siis bolsevikki-armeijaa vastaan Venäjän sisällissodan kontekstista ja sotimalla soti itsensä itsenäiseksi. Mutta nämä konfliktit olivat moniulotteisia ja itse asiassa myöskin Puola ja Liettua kävivät sodan. Se oli sota, jota virallisesti ei oikeastaan koskaan julistettu, tai siis ei julistettu, ja se käytiin tässä ensimmäisen maailmansodan jälkimaininkien Venäjän sisällissodan, Liettuan ja Puolan itsenäisyyssotien kontekstissa, ja sitä käytiin toukokuusta 1919 marraskuuhun 1920. Eli noin puolitoista vuotta Puola ja Liettua kävivät sotaa, jossa liettualaisten näkökulmasta itse asiassa kyse oli siitä, että he taistelivat itsenäisyytensä puolesta. Puolalaiset olivat luoneet tämmöisen Keski-Puolan nukketasavallan tai nukkevaltion, joka oli heidän rukkasensa siinä. Ja tätä sitten sotaa käytiin. No, Liettua pystyi turvaamaan itsenäisyytensä, myöskin Kansainliitto osallistui tähän näin rauhanvälitykseen, mutta aika huonolla tuloksella. Mutta lopputulos oli se, että Liettua kuitenkin sai itsenäisyytensä pidettyä, mutta menetti 1/3 näistä vanhoista alueistaan. Ja tähän kuului sitten myöskin tämä Vilnan alue, eli nykyinen Liettuan pääkaupunki ja Suvalkin alueet. Ja tästä jäi sitten aika pahasti tämä kivi kenkään, ja itse asiassa kun sotaa ei koskaan virallisesti oltu julistettu näiden maiden välille, niin tämä kiista jatkui sitten ilman mitään erityisempää rauhaa myöskään. Käytännössä näiden maiden välit olivat jäätäviä, rajojen ylikäytävää kanssakäymistä oli äärimmäisen vähän, ja myöskin tilanne oli sellainen, että Puolassa oli näitä revanssihaluja. Ja itse asiassa, kun Puolan johdolla siinä maailmansotien välillä yritettiin rakentaa tällaista liittokuntaa, mihin olisi kuulunut näitä Itämeren alueen maita, näissä kuvioissahan myöskin Suomi oli mukana. Kanavalta niin tästä talvisotasarjasta löytyy tämä Suomi jää yksin, jossa käsittelee nimenomaan näitä itsenäisyyden ensimmäisen 20 vuoden aikaisia pyrkimyksiä löytää liittolaisia, niin nämä hommat osaltaan menee puihin sen takia, että Puolalla ja Liettualla on tämmöiset käytännössä niin kuin vihamieliset välit. Ja
voidaan sanoa, että Puolan ja Liettuan välillä, vaikka välillä olikin pyrkimyksiä normalisoida suhteet, niin ei ollut sotaa eikä ollut rauhaa. Ja tämä oli se tilanne, jossa sitten Liettuan näkökulmasta nämä maa-aluekysymykset oli hoidettu kaikkea muuta kuin tyydyttävällä tavalla. Sosiaalidemokraatti ei kovinkaan kaunistele tätä tilannetta, että puhutaan aivan suoraan Puolan jaosta ja kerrotaan siitä, kuinka neuvostohallitus ja Saksa efektiivisesti sitten tekevät yhteistyötä ja jakavat sitten nämä alueet niin, että Neuvostoliitto ottaisi haltuun Länsi-Ukrainan ja sitten nämä muut alueet sitten lännempänä olisivat Saksa ja väliin perustettaisiin puskurivaltio. Tätä ajatustahan väläyteltiin itse asiassa muissakin lehdissä ja kansainvälisestikin, että voivatko Neuvostoliitto ja Saksa sitten todella jakaa kokonaan Puolan vai tehdäänkö siihen jonkinmoinen puskuri väliin. No mitään puskuria ei tullut. Mutta sitten tämä Vilnan kysymys oli se, mikä nousi sitten kansainvälisiä kuvioita tunteville tietysti heti mieleen. Ja se, että tuleeko se sitten venäläisille vai sitten mikä on tämä lopputulos, kun Liettua alleviivaa sitä, että he ovat valmiita vain neuvotteluteitse ratkaisemaan tämän asian. Ja tässä näkyy itse asiassa sitten tämä tällainen, voisi sanoa, että Stalinin melko ovelakin divide et impera -politiikka, jossa jaetaan nämä hajannaiset pikkuvaltiot erikseen käsiteltäviksi kokonaisuuksiksi. Puola hoidetaan päiväjärjestyksestä Saksan kanssa yhdessä. Liettua ja Suomea tyynnytellään tässä tilanteessa. Ja itse asiassa sitten, kuinka siinä käykään, Neuvostoliitto antaa Vilnan Liettualle. Ja tämähän on aivan mahtava homma. Valtakunnan koko 1,5-kertaistuu ja me vääryydellä menetetyt alueet saadaan takaisin. Suomelle vakuutetaan puolueettomuuden tunnustamista, mutta Viroa aletaankin jo kovistella siinä sitten hetkeä myöhemmin vaaditaan Baltian maata hyväksymään Neuvostoliiton sotajoukkoja. Vaihdetaanpa sitten värit sinimustaksi ja vilkaistaan mitä Suomen Suunta oikein kirjoitti sunnuntaina 17. syyskuuta. Isänmaallinen kansanliike eli IKL oli suomalainen äärikansallismielinen ryhmittymä, ja jos sitä tuonne Euroopan laajemmalle poliittiselle kentälle haluaa sijoittaa, niin ehkäpä lähimpänä olivat Italian fasistit. Sillä oli koko joukko lehtiä, joita se julkaisi, ja näistä itse asiassa iso osa oli verrattain lyhytaikaisia, ja useammankin toiminta sitten loppui talvisotaan mennessä tai talvisodan aikana. Viimeinen sitten heidän pääjulkaisunsa lakkautettiin 1944, kun aselepo sitten solmittiin. No, tämä Suomen Suunta tosiaan totesi, että Puolan hallitus siirtyy Romaniaan, ja tämä havainto on siinä mielessä mielenkiintoinen, että Puolan hallituksen maasta poistumisesta oltiin jo tovin aikaa spekuloitu. Neuvostoliitto oli propagandassaan väittänyt, että Puolan hallitus on toimintakyvytön ja hajaantunut. No näin ei todellisuudessa ollut. Mutta tämä Romanian siirtyminen itse asiassa tulikin tapahtumaan seuraavana päivänä maanantaina 18. syyskuuta. Puolueettomaksi jääneen Romanian alueelle Puolan laillinen hallitus sitten pakeni. Mutta mitäs suomalainen äärioikeisto, jos tällaista termiä halutaan käyttää, oikein kirjoitteli lehdessään? Kuten muissakin lehdissä, niin myös tässäkin tuodaan esille Neuvostoliiton näkökulmaa, mutta sen sijaan, että julkaistaisiin Molotovin kirjoituksia tai otteita puheesta, niin tuodaan sitten muunlaista informaatiota ja kerrotaan, kuinka kyse Neuvostoliiton toiminnassa on tästä siitä, että maa reagoi tällaiseen kapitalistiseen sotakuumeeseen, jonka takia Neuvostoliiton on välttämättä aseistauduttava ja pantavaa toimeen sitten sotilaallista varautumista. Tämähän on mielenkiintoinen valinta. Tämä on tietysti spekulaatiota, mitä nyt seuraavaksi teen, mutta että Saksa ja Neuvostoliittohan olivat jo keväällä 1939 ja kesällä 1939 tuoneet esille ihan julkisestikin sellaisia näkemyksiä, että itse asiassa Saksa ja Neuvostoliitto on nyt
ei niin suuret erot erotakaan, vaan itse asiassa akseli on enemmänkin sillä välillä, että ovat nämä liberaalit demokratiat ja sitten Neuvostoliitto, fasistinen Italia, Saksa, jotka ovat niin kuin vähän niin kuin eri leirissä. Ja IKL hän oli saksalaismielinen, poliittisesti toki lähempänä Italian Mussolinin porukkaa, ja myöskin tämmöinen tietyllä osin antikapitalistinen, ja jakoi näitä saksalaisia käsityksiä siitä, että mikä tässä maailmassa nyt oikein oli pielessä. Suomen suunta myös suhtautui pilkallisesti puolalaisten vastarintaan, ja kun puolalaiset ilmoittivat uskottavasti tai ei saavutuksista Livin kaupungissa, niin siellä sitten tätä pilkataan propagandaksi ja kerrotaan, kuinka Puola on tosiasiallisesti romahtamassa ja yleinen pako on käynnissä. Eivät sentään nyt puolalaisia aivan rotiksi kutsu, mutta vertauskuvahan on juurikin tämä, että rotat pakenevat uppoavasta laivasta. Suomen suunta lähinnä iloitsee tästä Puolan romahduksesta. Palataanpa sitten seuraavaksi poliittisella akselilla keskemmälle ja vilkaistaan tämä Ilkka, Maalaisliiton päääänen kannattaja, oikein kirjoittelee. Maalaisliittohan yhdessä sosiaalidemokraattien kanssa oli sotien välisessä Suomessa nimenomaan niitä tasavaltalaista hallintoa kannattelevia voimia. Maalaisliitto yhdessä sosiaalidemokraattien kanssa asettui systemaattisesti vastustamaan niin radikaalia vasemmistoa kuin sitten myöskin radikaalia oikeistoa. Ja Ilkka-lehdessä kerrotaan, kuinka neuvostoarmeija on tunkeutunut Puolaan, ja itse asiassa näitä tapahtumia sitten käsitellään verrattain laajasti. Ilkan artikkelit ovat oikeastaan erittäin objektiivinen katsaus tähän kokonaisuuteen. Ensin todetaan, että puna-armeija marssii Puolaan ja referoidaan sitten näitä Neuvostoliiton esittämiä toteamuksia, perusteluita ja vaatimuksia. En niitä tässä nyt uudelleen toistele. Toisaalta sitten vilkaistaan sitä puolta, että Suomi mukaan lukien on niitä maita, joiden osalta Neuvostoliitto ilmoittaa toteuttavansa jatkossakin puolueettomuuspolitiikkaa. Ja sitten tulee tämmöinen katsaus tähän kansainväliseen tilanteeseen, joka muuten jälkikäteen katsottuna historian tutkimuksen näkökulmasta on kohtuullisen hyvin oikeaan osuva. Eli siinä toisaalta todetaan, että tämä Neuvostoliiton liittyminen sotaan on yllättänyt Euroopan, mutta toisaalta suurvaltojen reaktioista on luettavissa se, että nämä eivät olleet tästä tapahtumasta yllättyneitä, ja todetaan aika kuivakkaastikin tuo siitä, että mitenkä Saksan kanssa Neuvostoliitto tosiaan on väistämättä ollut yhteistyössä. Ranskalaiset hyökkäävät lännen suunnalla, ja Ranskan lausunnoissa tosiaan todetaan, että eivät ole yllättyneitä tapahtumasta, ja Lontoo puolestaan on hyvin pidättyvä. Tämähän oli kansainvälisesti niin kuin mielenkiintoinen tilanne siinä mielessä, että kun Puolalle oltiin annettu turvatakuut ja Saksan hyökkäystä oli seurannut hyvin nopeasti sodan julistus Saksaa vastaan, että mitä kaiken kaikkiaan se niin kuin tapahtuisi tässä tilanteessa. Ja Ilkka-lehdessä tosiaan havaitaan se, että Ranska ja Britannia ovat aika lailla pidättyviä, ja niiden reaktiot kertovat siitä, että eivät ne aivan pihalla tästä tapahtumasta ole olleet, vaikka niin kuin suuri yleisö ja vähäisempien valtioiden väki varmastikin on ihmeessä, että mitäs tässä nyt taas oikein tapahtuu. Toisaalta kerrotaan sitten länsirintaman tapahtumista. Tuolloin oli käynnissä tämä niin sanottu Saarinmaa-offensiivi, jossa Ranska hyökkäsi Saksaa vastaan, ja kaiken kaikkiaan Saksan vastaiselle rajalle oltiin tuotu useita kymmeniä divisioonia joukkoja. Tässä vaiheessahan ei tiedetty, mikä siellä se tilanne oli oikein, ja mitenkä vakavissaan tämä hyökkäys oli käynnistymässä, tai siis ei niin kuin Suomen kaltaisissa maissa, ja toimittajat tietenkään voineet tätä tietää, mutta sitten mehän tosiaan tiedämme sen, että tuhnuksihan se jäi tämä Saarinmaan offensiivi. Ranskalla ei ollut voimia, haluja ja uskallusta jatkaa sitten täydellä voimalla, ja mobilisaatio oli kesken. Mutta tässä vaiheessa niin kuin näytti sille, että siellä länsirintamalla taistellaan ihan tosissaan, ja tämä Puolankin toivoma tilanne, eli se, että hyökkäys lännestä pakottaisi saksalaiset vetämään joukkoja Puolasta,
länteen, että näin siinä kävisi, mutta todellisuudessa itse asiassa näin ei käynyt kuitenkaan. Saksahan tuo merkityksellisiä määriä sotavoimaa Puolasta länteen vasta siinä vaiheessa, kun lokakuussa käynnistää vastahyökkäyksen ja parissa päivässä valloittaa takaisin kaikki ne alueet, mitä ranskalaiset ovat onnistuneet miehittämään. Mutta tässä vaiheessa tosiaan, mitä tapahtuu, niin on sellaista tunnelmaa selvästi, että odotetaan tämmöistä ensimmäisen maailmansodan kaltaista ketjureaktiota. No Saksa varoittaa Oslovaltoja, en nyt tässä rupea tuota pätkää lukemaan, jokainen voi sen sitä ruudultaan zoomailla, mutta tämä liittyy siihen, että kuinka pienten valtioiden niin kuin liikkumavara alkaa kaventua riippumatta siitä, että millä tavalla ne itsensä asemoivat. Britannia totuttuun tapaan julistaa sitten Saksan myöskin taloussaartoon ja alkaa vaatia sitten kauppasuhteiden katkomista myöskin muilta. Ja Saksa taas vastaavasti varoittaa maita, että nyt ei pidä ryhtyä minkäänlaatuisiin toimenpiteisiin siitä, että ruvettaisiin Saksaa saartamaan. Eli käytännössä sellaisetkin maat, jotka haluavat pysyä sodan ulkopuolella ja julistautuvat puolueettomaksi, niin joutuvat sitten miettimään, että millä tavalla ne tässä tilanteessa sitten toimivat. No sellainen esimerkki vähän myöhemmästä tapahtumastahan on sitten se, mitä tuolla Lähi-idässä tapahtuu, jossa sitten puolueettomaksi julistautunut Iran, niin sitä vastaanhan sitten myöhemmässä vaiheessa Neuvostoliitto ja Britannia hyökkäävät yhdessä ja miehittävät maan ja avaavat sitten Persianlahden kautta tämän niin sanotun Persian reitin tai Persian väylän, jota kautta sitten Neuvostoliittoon myöhemmässä vaiheessa toista maailmasta kuljetetaan tarvikkeita. Eli puolueettomille maille toinen maailmansota on monellakin tavalla ollut tukala paikka, koska vahvemmat valtiot ovat sitten alkaneet vaatimaan sitä, että valitkaa nyt puolenne tällaisessa tilanteessa, olette joko meidän puolellamme tai meitä vastaan. Vaihdetaanpa sitten väri porvarillisen siniseen ja katsotaan, että mitä tämä Uusi Suomi oikein kirjoitteli. Uusi Suomi on siinä mielessä mielenkiintoinen tapaus, että sen historia, kun sallitaan pieniä loikkauksia, niin menee suomalaisen sanomalehdistohistoriassa erittäin kauas ja maailmankin mittapuulla puhutaan vanhasta. Nimittäin Uuden Suomen sitä edellisi sellaiset julkaisut kuin Uusi Suometar ja Suometar. Ja tämä Suometar alkoi jo ilmestymään vuonna 1847. Ja se oli tällaisen suomalaisuuden asian ja kansansivistyksen lehti, jonka kohtaloksi vähemmän yllättäen tuli sitten lakkautus. Se sai sitten uuden inkarnaationsa suomalaisuusaatteen mukana ja nimellä Uusi Suometar, joka ilmestyi puolestaan sitten vuodesta 1869 aina vuoteen 1918 saakka, jolloin lehti sitten lakkautettiin, mutta tilalle sitten perustettiin Uusi Suomi. Ja tämä Uusi Suomi perustettiin vuonna 1919 ja siitä tuli kokoomuksen päääänen kannattaja sitten 70-luvulta niin tällainen sitoutumaton porvarillinen lehti. Mutta mitäs suomalaisen porvariston monella tavalla ykköslehdessä oikein sanottiin? Uuden Suomen uutisoinnissa kerrotaan melko kuivakkaasti siitä, miten Puna-armeija etenee nopeasti Puolan alueella ja kuinka puolalaiset ovat kylläkin tehneet vastarintaa, mutta vähäiset joukkojen määrät eivät ole mahdollistaneet sitten vihollisen etenemisen pysäyttämistä. Vaikka sitä ei suoraan tässä sanotakaan, niin tosiasiallisesti myöskin todetaan se, että kyllähän tässä vaikuttaa sille, että Saksan ja Neuvostoliiton sotajoukot kohtaavat hyvässä ymmärryksessä mahdollisesti jo tuona maanantaina. Venäläisten propagandatoiminta tuodaan sitten esille ja kerrotaan kuinka millä tavalla sitten tätä hyökkäystä Moskovan suunnalla oikeutetaan. Kerrotaan, että venäläiset lentokoneet lentelivät eilen laajoilla aloilla pudotellen miljoonin kappaleen Ukrainan ja valko-venäjänkielisiä julistuksia, joissa sanotaan, että neuvostojoukot vapauttavat ukrainalaiset ja valko-venäläiset veljet Puolan ikeestä. Vastedes ei sallita asukkaiden olevan miltei maaorjuudessa. Ja samalla kerrotaan siitä, miten Neuvostoliitto myöskin
lupaa toteuttaa yhteiskunnallisia parannuksia. No tämähän on sillä selkeää, miksi tätä tuodaan esille, että kun sieltä se puna-armeija tulee, niin sieltä sitten tuodaan myöskin sitä neuvostoyhteiskuntaa. Myös Uusi-Suomi referoi näitä Neuvostoliiton tiedotteita siitä, että miten tämä hyökkäys oikein oikeutetaan. Tosiaan hyökkäämättömyyssopimus Puolan kanssa on hiukan hankalaa kierrettäväksi, niin Moskovan selityshän on, että tällaisessa tilanteessa koko Puola ei enää ole olemassakaan, joten sopimus on rauennut. Ja sen perusteella sitten Puna-armeija ei itse asiassa ole oikeastaan edes hyökkäämässä minnekään, vaan on turvaamassa sitten näiden valkovenäläisten ja ukrainalaisten veljien ja siskojen asemaa. Uusi-Suomi kertoo myös siitä, että miten Puolan presidentti ja hallitus ovat sitten paenneet Romaniaan, näinhän todellakin kävi, mutta suomalaisessa mediassa yksi harvinainen seikka, nimittäin Puolahan vetosi ulkovaltoihin siinä, että tehkää nyt jotain, vetosi Kansainliittoon. Puola oli saanut turvatakuut Ranskalta ja Isolta Britannialta ja sillä oli aika suuret toiveet sen osalta, että nämä realisoituvat myös toiminnaksi. Ranska käynnisti sen hyökkäyksen, mutta se sitten, kuten tiedämme, niin oli aika rajoitettu alueellinen offensiivi. Ranskan sotilasattaseja Puolasta itse asiassa lähetti myöskin vetoomuksia, että no perhana hyökätkää nyt kunnolla. Ja puolalaisille oltiin itse asiassa annettu lupaus siitä, että 20. päivään mennessä suurhyökkäys käynnistyy. Mutta kun Neuvostoliitto liittyy kinkereihin 17. syyskuuta, niin tämän jälkeen sitten näistä suurhyökkäyslupauksista ei tule yhtään mitään, jos niitä nyt oli koskaan annettukaan minkään muun takia kuin puolalaisten liennyttämiseksi. Mutta Puola vaati sitä, että julistakaa nyt sota Neuvostoliittoa vastaan. Hyvänen aika, että meillä on tämä puolustusliitto ja turvatakuut. Näitä vetoomuksia Puolasta lähetettiin, mutta suomalainen lehdistö ei näitä juuri noteerannut. Uusi-Suomi oli yksi itse asiassa harvoista, jossa tämä vetoomus sitten julistettiin ihan suoraan, että Puola vaatii länsivaltojen julistavan sodan Neuvostoliitolle. Mutta tässä vaiheessa Pariisissa ja Lontoossa mietittiin ja ranskalaiset ja britit yhdessä miettivät, että mitäs ihmettä nyt oikein pitäisi tehdä. Ja se, että suurhyökkäystä Saksaan vastaan ei tapahdu, niin se on itse asiassa brittiläis-ranskalainen yhteispäätös. No, pieniä vaiheita sitten Moskova vakuuttelee puolueettomuudesta ja rauhoittelee. Tätä peliähän Moskova tosiaan pelasi monellakin suuntaan, mutta huomioarvoissa on se, että syyskuun vaiheessahan Suomessa tosiaan kyllä jo valmistauduttiin pahimman varalle, vaikka he, jotka toivovat parasta, niin varmastikin saivat jonkinmoista tyynnytystä siitä, että Moskova hyvin korostetusti alleviivasi sitä, että Suomen suhteen noudatetaan yhä jatkossakin puolueettomuuspolitiikkaa. Vilkaistaanpa viimeiseksi sitten Helsingin Sanomien näkemystä tapahtuneesta. Kyseessähän oli jo tuolloin valtakunnan suurin sanomalehti. Sen otsikossa todetaan tylysti, että Venäjä miehittää Itä-Puolan. No ei se nyt aivan ihan sillä tavalla mennyt, että Venäjä tuosta noin vaan miehitti Itä-Puolan, mutta tämä hyökkäyshän oli monelta osin yllättävää veto kuitenkin loppujen lopuksi. Puolalaisten vastarinta murtui siellä, missä sitä oli yleensä aika nopeasti. Ja toisaalta se, mitä julkisuudessa ei tiedetty, niin Puolan asevoimathan tämän hyökkäyksen jälkeen saivat määräyksen siitä, että taistelijat ovat vain itsepuolustuksen tarpeen yhteydessä ja pyrkivät sitten vetäytymään pois siis Puolasta. Viesti ei tosin viestiyhteyksien huonouden takia tavoittanut kaikkia joukkoja, mutta siis ei tämä nyt ollut mikään Venäjän miehittää Itä-Puolan, vaan puolalaiset kyllä taistelivat vastaan, mutta ylivoima oli suorastaan musertava. Mutta Helsingin Sanomat toteaa, että tämä nyt oli tässä näin oikeastaan aika taputeltu homma jo alkumetreillä. Totuuden nimissä on toki sanottava, että Puna-armeija eteni kaikkialla syvälle Puolan alueelle ensimmäisen 2 vuorokauden aikana, ja oikeastaan missään sellaista laajaa Puna-armeijan etenemisen pysäyttämistä ei pystytty toteuttamaan. Paikoin kylläkin, mutta voisi sanoa, että siellä missä
vastarinta piti, puna-armeija pysäytettiin, niin lopputulos oli usein se, että kun se menee pohjoisempaa tai etelämpää ohi, niin sitten tulee koukkaus ja selustahyökkäys, saarastus, tai on sitten vetäydyttävä, jottei jouduta saarroksiin. Mutta mitä Helsingin Sanomat oikein sitten kirjoitti? Tässä vaiheessa esitystä tässä ei oikeastaan ole mitään uutta. Todetaan tapahtunut, esitetään Neuvostoliiton perusteluita ja ennakoidaan sitä, mitä on tapahtumassa, kuinka Puna-armeija ja Saksan joukot tulevat kohtaamaan. Molotovin nootti Puolan suurlähettiläs saa maininnan ja Moskovan ilmoitus Suomelle. Mutta oikeastaan sellainen huomionarvoisa seikka, oikeastaan mikä erottaa näistä muista, niin Helsingin Sanomat kuitenkin julkaisee Punaisen armeijan esikuntapäällikön tiedonannon. Luen tämän Helsingin Sanomissa julkaistun tiedonannon, koska kyllähän tässä on jotain tuttuja kaikuja näin 2020-luvunkin näkökulmasta. Punaisen armeijan esikuntapäällikön tiedonanto. Punaisen armeijan esikuntapäällikkö ilmoittaa syyskuun 17. päivän sotatoimista. Aamulla ylittivät joukot koko Puolan vastaisen rajan linjalla, joka ulottuu Dvinasta pohjoisessa Dniesterin etelässä. Puolalaisten etujoukkojen heikon vastarinnan tultua murretuksi oli asema syyskuun 17. päivän iltana sellainen, että Klepotskije ja Molodetsno sekä Volojinin kaupunki oli vallattu. Baranovitsen suunnalla meni Punaisen armeijan Niemenjoen yli miehittäen Korelitsen, Mirin, Polonetskan ja Snovin sekä Baranovitsen tärkeän rautatiesolmun. Etelä-Ukrainassa ovat Rovno, Dubno, Tarnopolin ja Kolonean kaupungit jo venäläisten käsissä. Venäläiset ilmavoimat pudottivat 7 puolalaista hävittäjää ja 3 pommikonetta. Väestö ottaa riemuiten venäläiset joukot vastaan. Kyllähän tämä on kovin tutun kuuloista niin sieltä talvisodankin propagandasta kuin sitten siitä, mitä olemme saaneet 2020-luvulla kuulla. Kiitoksia mielenkiinnosta. Talvisodasta 85 vuotta sarja jatkaa sitten hiukan toisenlaisissa tunnelmissa seuraavan videon yhteydessä. Ja tuttuun tapaan tässä nyt on sitten lopuksi myöskin videolinkkejä aiheista, jotka sivuavat näitä tapahtumia ja aikakautta. Kiitoksia, laittakaa kanavan seurantaa.